on niin sanottu yhteiselämään perustuva luostarisääntö täällä Uudessa Valamossa. Eli se tarkoittaa muun muassa sitä, että tämä ei ole niin kuin luostarisäännöltään kaikkein ankarimpia, eikä sitten myöskään läheskään kaikkein askeettisimpia luostareita. Kuningasajatus tai idea alun perin on se, mikä muun muassa Laatokan Valamossa lähes täydellisesti toteutui. Että siellä oli niin paljon tätä veljestöä, että he siis tuottivat kaiken itse, että sinne tarvitsi tuoda oikeastaan vain suolaa ja teetä. Ja se, mitä me työllämme hankimme, me annamme köyhille, kun te taas työstätte heitä. Rikkaus on katoavaa. Se katoaa tämän elämän mukana. Emmekä me anna sydämemme kiintyä siihen, jotta voisimme näin osoittautua tulevan maailman kirkkauden arvoisiksi. Kuitenkin niin tärkeintä on se sisäinen ajattelu, ja jos sä oot niin itsesi kanssa tasapainossa ja tykkäät näistä uskon asioista ja näin, niin kyllä se kaikki sitten järjestyy. Täällä ei ole niin kiihkeä se rytmi välttämättä kuin tuommoisessa normaalissa maallisessa työelämässä. Täällä tehdään ne työt, mitä on sinulle määrätty, ja aika paljon siinä on se vapaus, että saat tehdä sen niin kuin omana aikanaan ja kunhan tulee tehtyä. Eli täällä pärjää tavallinen ihminen ihan hyvin, ja hän sitten oppii nämä työt kaikki täällä, mitä täällä tehdään. Et erityistaidossa on tietysti aina apua, mutta ei edellytetä. Täällä kun on joka aamu herätys viimeistään 5:30, niin ei siinä hirveän pitkään sitten valvota illalla. Että jos yrittää 8 tunnin yöunista pitää kiinni, niin se on melkein mentävä nukkumaan sitten 9 viimeistään. Tämä on tämmöistä tätä kurinalaista elämää täällä. Pyhän apostoli Paavalin lähetyskirjeestä efesolaisille. Veljet, Kristus on meidän rauhamme. Hän on tehnyt nämä 2 ihmisryhmää yhdeksi ja kuolemallaan hajottanut niitä erottaneen vihollisuuden muurin. Hän on kumonnut lain käskyineen ja säädöksineen, jotta hän omassa itsessään voisi nuo 2 yhdeksi uudeksi ihmiseksi, ja näin hän on tehnyt rauhan. Mä muun muassa lähetän kuukausittain näille kesäoppaille ja vähän muillekin sitten viestejä täältä, kuulumisia täältä Valamosta, että mitä täällä menee ja mitä tänne kuuluu. Mutta töiden merkeissä, että mä en ole koskaan ollut surffailija. Tietysti täällä on täältä syksy, talvi ja kevät sitten hiljaisempaa aikaa. Selkeästikin hiljaisempaa. Tietysti ihmisiä on joka päivä, että aina ei täällä ole yhtään päivää, ettei täällä ketään vierasta olisi, mutta kyllä mä olin ottanut huomioon sen, että myös turisteja on, että en sitten lähtenyt mihinkään erakkolaankaan, koska kyllä minä olen ainakin semmoinen, että tarvitsen myös kosketusta muihin ihmisiin. Mutta en mä koe tässä mitään ihmeellistä. Joskus mä oon ajatellut niinkin, että kun tämä maailmanmeno tällä vauhdilla menee vähän vielä hullummaksi, niin siinä voi käydä vielä niinkin, että tulee semmoinen ikään kuin ryntäys luostariin tuolta maailmasta, että kun välillä tuntuu, että ei ole ihan niin kuin päätä eikä häntää kaikessa, mitä siellä tapahtuu.